Tämä mun ulkonäkö on mulle aika tärkeä asia oikeesti. Mä yritän tehdä sillä asioita. Mutta kuten huomaatte, niin stylistin mielestä tää nyt oli hyvä idea. Ennen kuin mä lähdin himasta, mun tytär on 4 ja se katsoi mua suoraan silmiä ja sanoi, että isi, sä näytät ihan siltä, että sä oot nakki, joka on menossa sotaan. Ai niinku, mitä? Mun kattokaa nyt oikeesti. Mä löydän vaatteet. Mulla on tällä hetkellä semmonen ongelma, että mä oon kohta 35. Ja mulla on siis semmoinen tilanne, että mulla ei mitään ikäkriisiä tai mitään sellaista. Mä en vaan löydä enää vaatteita. Ja se johtuu siitä, että meidän vanhemmat ikinä opettanut meille, että mistä aikuiset ostaa niitä vaatteet. Mistä sun vanhemmat ostaa heidän vaatteet. No tätä mä tarkoitan oikeesti! Meillä ei ole mitään haju, mistä meidän vanhemmat ostaa niiden vaatteet. Ne vaan ilmestyy yksi päivä uusien vaatteiden kanssa. Ja sä katot sun äitiä, sillä äiti toi pusero näyttää tosi hyvältä. Jos äiti et sä kuitenkaan kävis sieltä ostamassa. Kerro nyt mistä kävi ostaa. Ei, se on liian noloa. Kerro nyt oikeesti, tuo näyttää tosi hyvältä. No se on Prismasta. Ei me voida mennä Charasta Prismaa 1 yön aikana oikeesti. Me ei vaan voida mennä lasten nuorten vaateketjusta semmoisen... Ärsyttävää oikeesti. Ja nyt mä näytän täältä. Liian pienet housut. Mä en saa näitä pois. Mä sanoin meidän mun stylistille silleen, että niinku oikeesti yritä että mä teen ohjelmaa, joka yhdistää meitä. Mä haluan jotain niinku tosi suomalaista. Sitten se sanoi, no haluatko tuulipuvun sitten? Mä olin niinku, no ei, kun ei kello ole enää tuulipuku. Ootko huomannut? Kaikilla on nykyään teknisiä asuja. Mikä ihme on tekninen asu? Come on! Se, että sä maksat 150 € samasta tuulipuvusta, niin ei se tee siitä teknistä oikeesti.